Oikein mukavaa maanantaita ja uutta viikkoa kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Kyllä on pihalla, kuulkaas, aivan uskomattoman mahtava keli. Mut siltikään ei ole liian kuuma. Mutta aurinko paistaa ja näin ikkäästi. Joo, lähdetäänpä katselemaan, löytyisikö sitä jotain testattavaa. Sehän rimmaa. Joo, siinäpä olisi, kuulkaas, maanantain testi. Mä kokeilen pikkukuvaa, olisiko tuosta? No siitä vaikka. Joo, kebab, kanakebab, riisillä. Kanakebua. Eiköhän sitä tällä taas pikkusen tovin eteenpäin pärjäile. Ei mitään rajaa. Ei minkään valtakunnan rajaa. On muuten hyvät mausteet. Ihan siis törkeen hyvän makuinen. Ai että. Siellä on riisiä alla sitten. Siis tää kebaappi, kanakebu. Oi öttien että. Onpa hyvää. Siis ihan oikeesti. Nyt on mausteet kohilla. Todella hyvää. Mut jos nyt jotakin semmoista pientä, jos haluaa semmoista jotain kritiikkiä, niin snadi. Ei nyt välttämättä tulisuuskaan, mutta semmonen, tai no joo, pikkunen potku tähän vielä näitten kaikkien upeitten mausteiden lisäksi. Ois nimittäin bueno. On tää nytkin hyvä, todella hyvä. Ja kuitenkin tässä on tää tavaraa ihan, no riisiäkin tietenkin on, ja, mutta on tässä tekepuokin. Kanaa. Chicken kebua. Myöskin. Kyllä on. Täytyy todeta, että todella hyvä. Mikä on veikkaus? Päätyykö kaleen suuhun vai päätyykö tämä maahan? Katsotaan. Mitenkä vakaa käsi? Suuhun totta kai. Hei. Arvosanaksi kanakebab riisille 4.8/5. Pikkusen tymäkkyyttä femma/femma. Bueno, boom bam boom. Jep, siellä alkaa kavereita pyörimään näköjään ympärillä. Joo, mut hei. Lämmin on päivä, nautitaan kesäisistä keleistä ja tällä lailla minä jatkan tämän syömistä ja nautiskelen myöskin upeista maisemista ja ilmasta myöskin. Toivottelen kaikille erittäin mukavaa maanantaita, maanantain jatkoa, uutta viikkoa ja kesää. Nautitaan kesäisistä keleistä todellakin. Ehkäpä tässä loppuviikosta tai sitten viikonloppuna tai ensi viikolla pätkää taas putkahtelee. Pelit on kyllä sujuneet. Nyt täytyy sanoa, että on todellakin sujuneet.
Joo, mutta eipä tämä ihmeellisempää. Minä jatkan herkun syömistä ja tällä lailla. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Jentes. Joo. Eiköhän tää ollut tässä. Moi moi.